Tervehdys ihmiset ja terveisiä täältä mun tyttöystävän parvekkeilta. Elikkäs Helsinki Pride-viikko oli tosiaan tuossa kesäkuun viimeisellä viikolla ja mä olin siellä parina päivänä vähän kattelemassa meininkejä. Niin tällä videolla mä haluan näyttää teille vähän sen vlogeja, joita mä kuvasin tuolla reissulla. Et ekaksi katellaan pikkasen kaupunkikuvaa siitä, että minkä näköistä Helsingissä on silloin, kun siellä on Pride-viikko, mutta tällä videolla mä näytän sitä ainoastaan lyhyesti, koska viime vuonna Helsinki Priden aikaan mä kuvasin sellaisen hyvin kattavan Pride-lippuvideon, jotenka mä en viittinyt enää tänä vuonna sit kuota sitä uudestaan. Niin jos oot missannut se viime vuoden videon, niin käy katsomassa se tosta linkistä, joka on tossa description boxissa. Ja sitten katellaan vielä vähän sen, että mitä fiiliksiä mulla heräsi siitä, kun yhtenä päivänä mä kävin Pride Housessa kuuntelemassa paneelikeskusteluja koko päivän ajan. Mutta lähdetään tsekkaamaan, minkä näköistä oli Helsingissä Pride-viikon aikaan. Täällä Helsingissä näyttäisi tänä vuonna olevan ainakin jokseenkin maltillisempi Pride-liputus kuin viime vuonna. Mä kävelin justiinsa Esplanadin läpi ja en nähnyt yhden ainoaa lippua, mutta kaupungin talo sen sijaan ei petä tänäkään vuonna. Että tervetuloa Helsinkiin! Hyvää huomenta, ihmiset. Nyt on keskiviikko 26.6. Kello on abouttiaralla 9:30. Mä istun täällä Helsingin yliopiston metroaseman R-kioskilla syömässä vähän aamupalaa. Mä olen matkalla nimittäin tonne Pride Houselle, joka on täällä Pride-viikon ajan semmonen keskeinen tapahtuma- ja kohtaamispaikka. Niin siellä on tänään useita paneeleita peräjälkeen, niin mä meen sinne viettämään koko päivän paneelien parissa. Tiedättekö, kun mä tuun nykyään Helsinkiin, niin musta tuntuu ihan, että mä olisin joko Tukholmassa tai Lontoossa.
kun mä oon tosiaan alun perin helsinkiläinen, mä olen syntynyt Helsingissä ja kasvanut täällä, käynyt täällä koulua ja niin päin pois, muuttanut vasta sillä lailla parikymppisenä jonnekin muualle. Niin, siis tää kaupunki on muuttunut niin hirveän paljon mun sieltä nuoruusajoista, että tuntuu ihan siis oudolta. Että musta tuntuu nykyään siltä, että kun mä tuun Helsinkiin, niin mä menen ulkomaille. Okei, ensimmäinen paneeli takana täällä Pride Housessa ja oli pakko tulla tiettäkö ihan tähän ulos tuulettumaan, kun oli niin sakeeta settiä, voi niin kuin noi ihmiset siis ihan kerta kaikkiaan ei elä samassa todellisuudessa meidän kaikkien muiden kanssa. Ja siis mä totta kai tiesin sen jo tällain vuosia tätä asiaa seuranneena. Mä tiesin, että nämä elää ihan omassa todellisuudessa, niin kuin on aikaisemminkin mun näissä kanavissa puhunut. Mutta tiedättekö, joka kerta kun mä saan muistutuksen siitä, että... Siis joka kerta kun mä saan siitä muistutuksen, niin se tuntuu jotenkin aina yhtä raskalta. Ja varsinkin, koska nyt mä oon tosiaan ihan... IRL kuuntelemassa tämmöstä virallista ohjelmaa, eli tää ei oo mitään möyhäntää somessa, missä jotkut randomit latvalahot voi jauhaa skeidaa, vaan että tää on niinku ihan IRL olevaa virallista ohjelmaa, ja ne puhuu sitä ihan samaa settiä, mitä mä oon vuosia somesta niinku epäuskoisena seurannut, niin siis tää tuntuu niinku aivan absurdilta. Ootte ehkä kuullut sellaisen termin kuin kulttuurisota, niin tässä kohtaa ei ole enää yhtään epäselvää siitä, että tässä on kyse juuri siitä, valitettavasti. Ja nämä ihmiset täällä niin kuin virallisessa Pridessa, niin nämä edustaa nyt ihan selkeästi nimenomaan nyt äärivasemmistoa. Siis semmoista niin kuin äärivasemmiston maailmankuvaa kokonaisuutena. Eli tässä ei, niin kuin olen sanonut monta kertaa, tässä ei missään tapauksessa ole enää kyse vaan homojen ihmisoikeuksista, vaan tässä on kysymys äärivasemmiston niin kuin semmoisesta hyvin kokonaisvaltaisesta maailmankuvasta. Ja se on se, mitä ne täällä levittää sillä ensisijaisesti. Ja mä oon oikeasti tosi surullinen, että tää on tullut tällaiseen pisteeseen tää homma. Että niin kun se, mitä nyt ajetaan homojen ihmisoikeuksina tai transihmisten ihmisoikeuksina, on äärivasemmiston maailmankuva. Tää on tosi surullista, että tää on tullut tähän. Et mä oikeasti tulin ihan surulliseksi tuolla äskeisessä paneelissa. Nyt on 15 minuuttia seuraavan paneelin alkuun, niin mä meen ostaa kahvia tuosta viereisestä Fazer-kafeesta, joka nyt ehkä näkyy tuolla taustalla. Ja sitten jatkuu. No niin, kävin taas kuuntelemassa yhden paneelin, joka käsitteli intersukupuolisten ihmisten oikeuksia. Ja mä odottelen nyt seuraavaa paneelia ja mä tulin tänne Esplanadin puistoon kävelylle. Se mikä näissä
näiden ihmisten puheenvuoroissa korostuu kerta toisensa jälkeen, paitsi täällä tapahtumassa, niin myös sitten esimerkiksi netissä, on se, että kaikki mitä ne ajaa, niin on sidottuna sellaiseen vasemmiston yleiseen ja laajempaan maailmankuvaan ja arvomaailmaan. Eli niin kun, vaikka se ajettava asia itsessään olisi ihan hyvä, ja mulla ei niin kun ole tai olisi mitään sitä vastaan, esimerkiksi tämä intersukupuolisten lasten kehollinen koskemattomuus, niin mä en siis missään tapauksessa vastusta sitä asiaa yhtään millään tavalla. Mutta sitten se näkökulma, josta nämä ihmiset sitä varsinaista asiaa sitten lähtee ajamaan tai käsittelemään, niin on sitten se semmoinen laajempi kokonaisuus, johon liittyy hyvin paljon erilaisia asenteita ja maailmankuvaa ja tällaista. Ja sitten sen semmoisen, koska se asia on sitten sidottu tällaiseen laajempaan kokonaisuuteen, niin sitten mä en voi tukea sitä koko asiaa. Ja mä tulin surulliseksi myös tässä toisessa paneelissa, koska tämä on tosi surullista tämä oikeasti, että mihin tämä koko tämä Pride-liike on mennyt. Ja mä niin kuin tässä kohtaa niin kuin mun tarkoitus ja mun somen tarkoitus on olla representaatio sellaisesta homosta ja transihmisestä, joka ei kannata sitä sen Pride-liikkeen ympäröivää vasemmistolaista maailmankuvaa. Mä haluan niin kuin tehdä sen näkyväksi, että homous tai transkokemus ei ole sama asia kuin vasemmistolainen maailmankuva. Et mä niinku tässä kohtaa haluan, että kaikki te katsojat ymmärrätte sen, että nämä on kaksi eri asiaa. Kun tää Pride-liike nyt onnistuu tekemään tästä niinku homoudesta sellaisen, että tää on yhtä kuin olla vasemmistolainen, mitä se ei ole. Mut joo, mä käppäilen nyt pikkuhiljaa takaisinpäin ja menen kuuntelemaan paneelia transihmisten matkailusta. Kiinnostaa, että mitä heillä on sanottavaa tuosta aiheesta, koska mä olen tosiaan kiertänyt maapallon ympäri transmiehenä. Ja vielä nykyäänkin tällainen detranssina, niin tämä asia, eli niin kuin transihmisten matkailu, on niin tällainen backpackkäystä harrastavana ihmisenä, niin tämä on hyvin semmoinen mua konkreettisesti koskettava aihe. Mä lakkasin kuvaamasta vlogia siinä sen intersukupuolisuuspaneelin jälkeen, koska mä huomasin, että mulla ei herännyt oikeastaan mitään muita fiiliksiä kuin se, mitä mä sanoin jo siinä ihan heti ekaksi, eli tuli surullinen ja surrealistinen olo. Jotenka sitten mä vaan keskityin naputtelemaan muistiinpanoja ja sitten käppäilin bussiasemalle ja ajoin siitä bussilla takas himaan. Ja mulla oli sitten pitkään semmoinen henkisesti tosi väsynyt olo, jotta mä sitten pystyin jatkamaan striimailua täällä kanavalla ton Pride-viikon jälkeen, niin mun oli muutama päivä pakko ajatella kaikkea ihan muuta. Että mulle on tosiaan henkisesti tosi raskasta niin seurata tätä Pride-meininkiä, mutta mulla ei sit nyt tällä vlogivideolla ollut sit enää muuta, että aikaisempia Pride-juttuja on linkattuna tuossa description-boksissa, että niitä on tosiaan jo puitu täällä kanavalla, että jos missasit, niin voit käydä kliksuttelemassa kaikki linkit tuolta auki. Ja sitten, että mitä niissä muissa paneeleissa sitten puhuttiin, niin niistä tulee sitten vielä lisää videoita, eli muistakaa tilata kanava, jotta ette missää seuraavia videoita. Mutta kiitos kun katsoitte tämän videon, jatketaan tästä. Moi moi!